pudottanut korkeudesta 4-5-6-2 kertaa. Vinhasti on värejä lipuissa, kun katsotaan tuonne kuvaruudun oikeaan reunaan. Suomi, Kanada, Iso-Britannia, USA, Italia, USA, Etelä-Afrikka ja Ruotsi edustettuna. Paavo Nurmen kisojen illassa. Miehet 100 metriä loppukilpailu. Alkuerät juostiin Rogers ja Gatlin siellä vahvimpia. Rogers hieman parempi kuin maamiensä Gatlin. Karstat on puristettu pois koneesta. Samuel Purola juoksi kauden kärkituloksen jo alkuerissä. Bismarck Boateng, kanadalainen entinen jalkapalloilija, siis ihan sokkeria, ei futbolia. 10-14, oma ennätys. OG Edburn, Iso-Britannia 10-04 juossut parhaimmillaan. Mike Rogers, julmettu ennätys 9.85. 10-12 paineli alkuerissä. Lamont Marshall Jacobs, italialainen, kolminkertainen Italian mestari. Siellähän Filippo Torttu painelee todella kovaa vauhtia Italiassa noin muuten. Mielenkiintoinen nimi tuleviin MM-kisoihin. Mutta varmasti myös Justin Gatlin Yhdysvallat. Maailmanmestarit Helsingissä 2005, silloin 988. Emil Erasmus, Etelä-Afrikka, radalla 7. Pretoriasta kotoisin 10-01 parhaimmillaan. Ja Henrik Larsson 10-25 jo alkuerissä. 10-20 ennätys tällä kaudella vain 200 päässä vanhasta, 23 vuotta vanhasta Ruotsin ennätyksestä. Todella nopeita miehiä, todella kova kattaus 100 metrin finaaliin. Gatlin on tietysti tunnettu 13 arvokisamitalia ulkona ulkoradoilla ja pari myöskin hallista, mutta Mike Rogers haastaa hänet ihan varmasti tässä kilpailussa. Miehen taso on hurja. 45 kertaa on juossut alle 10 sekuntia. Tosin Gatlin on juossut vielä enemmän, mutta siinä kaksi erittäin kovaa miestä tähän finaaliin. Kova otatus Suomi vastaan Ruotsi. Henrik Larsson vastaan Samuel Purola. Tuttu parivaljakko. Tällä hetkellä näyttää siltä, että Henrik Larsson on paremmassa kunnossa kuin Samuel Purola, mutta toivottavasti nähdään alle 10.40 myöskin Purolalta. Purola, Boateng, Edoburun, Rogers, Jacobs, Gatlin, Erasmus, Larsson. Siitä lähdetään liikkeelle. Ensimmäisellä päästään liikkeelle. Gatlin ja Rogers erottautuvat muista noin 50 metrin kohdalla. Ja näyttää siltä, että Gatlin tulee tässä rullamaan voittoon. Onko sittenkin Rogers? Onko se Gatlin? Onko se Rogers? 10.01. Piirretään voittoaika ja aivan tasa tahtia tullaan maaliin. Tässä mennään varmasti vielä maalikameroiden pakeille selvittämään kilpailun voittaja. 10.01 epävirallinen voittoaika Turun illassa. Ihan sinne alle 10 ei mennä. Lähelle kuitenkin. Siitä viilataan toista kymmenystä ajasta pois tässä loppukilpailussa kuin mitä alkuerissä juostiin. Edelleen aikoja ja voittoja odotellaan. Erinomaisiin olosuhteisiin tullaan myöskin finaalissa. Tuulta plus 1,3 ja todella tasainen otatus näiden kahden kovan välillä. Ja Larssonille 10.35. Michael Rogers, congratulations. So how was it today? I'm very pleased, season best.